Hei, mun itemit on täällä. Löysin takaisin. On mukava, että ne kelluu nykyisin kaikki tavaran. Saan ne takaisin. Musta vaan. Tuo järjestellään vähän uudelleen. Inventorya. Eli tosiaan, morjesta vaan, se on Juisi täällä ja tällä kertaa käytiin hakemassa mun tavarat takas ja tulee yö. Fuck. Not want this to happen. Okei, mun leivät on tossa hyvä. Näköjään mun leivät oli hävinnyt johonkin. Elikkä joo, lähdin vaan suoraan takaisin hakemaan tavaroita, niin suurimman osan sainkin takaisin, niin ihan hyvä mieli tuli nyt siitä. Ja viime jaksossa kun tosiaan meni henki, kun jumituin jään alle. Rupesin ihmettelemään karhua. Okei, loistavaa. Veneen olisi tietysti voinut tehdä. Aika turhaa semmonen veneen tekeminen kai on. Jatketaan vähän vielä meidän seikkailuja. Kuin nopeasti ja sitten. Hei, come on. Ei perkele. Näin. Noin. Nyt uidaan veneen pinnassa nopeasti. En ole ihan varma, miksi siitä on pitänyt tehdä niin hankalaa. Pystyy uimaan nopeasti veden alla. Kaipa sillekin syynsä on. Mikäs biome meillä on tällä hetkellä? Tämä näyttää nyt siltä. Ah, Cold Ocean. Se mikä ei ole cool. On se, että tämä olikin Ocean biome. Oli jotain. Se on saari. Ah, loistavaa. Siellä on maata näkyvissä. Enkä minä mene taaksepäin jo nyt vahingossa. Mikäs ne koordinaatit oli? Mut oli jotain. Käydään tutkimassa. Jokin aiheuttaa loistoa tuolla. Jokin mökki kautta koju tai jotain. Myös Enderman, mikä vähän vaikeuttaa asioita. Oi saatana! Oho. Hei, laava. Mikä tää mökki on? Ei joku noidan mökki tietysti. Ei kun tää näyttäis olevan kylä. Jonkin sortin kylä. Onhan tämä kylä. Terve. Etsi tulee tänne. Punk. Ah, hello. Mitä kuuluu? Mikä toi on? Mistä puusta tehty? Ah, a shaded. No joo, aseiden boost. Mitäpä kuuluu? Mitä jääpä duunaa?
Mä näet nuoli tarvinnut, mutta en mä kyllä tarvinnut emeraldeja. Mikä tää on? Mitä tuo tekee? On... Fletching Table! Näetkö nuolet nykyisin Fletching Tables? Uudet äänet on kyllä loistavia. Ah, loistavaa. Niin, näillä on toi Protect Man here. So it's fine. It's not fucking fine! I'm just gonna stay here. Yep. Just gonna stay here. Mä en halua nukkua yön yli, koska silloin se resettaa mun... Moment. So, palataan aamulla. Okei, on aamu. Jatketaan. Moi. Se on ollut minä. Se oli Pertti. Pertti the Creeper. Nyt Pertti ei enää ole. Tuo on lammas. Toi on kana. Ja toi on sikun muinen linkki tän. Hei! Eikä, mitä? Pelottaa, että olisi joku creeper. Hmm? Hello! There's nobody there. What a boring play. Mitähän tässä on tapahtunut? Kurendausvirhe. Se on tehty savesta se talo. That's pretty neat. Siellä ei näytä olevan kyllä mitään mielenkiintoista tässä kylässä, joten mä jatkan matkaan. Screw you guys, I'm going home. No, en mä kyllä itse asiassa... En mä kyllä itse asiassa mene kotiin, mä jatkan mun seikkailua vielä. Koska tää on se, mitä mä haluan löytää. Metsää. Miten helvetissä sä et pala? Mutta jos ollaan tarkempia, niin mä haluan löytää Dark Oakia. Kiva väristä puuta. Mä haluan löytää sitä. Pidän normioakista. En pidä näistä muista puista. Mä haluan Dark Oakia. Mut ei, kyllä sen pitää olla niin perkeleen harvinaista aina. Ei tuolla päin, tänne päin. Mihin päin mä oon menos? Wait. Mihin 50, 30. Oon melkein kotona. Eli mä menen tänne päin, niin tää pitäis olla kodi. Jos se ei oo, niin sit mä oon merkannut nuo väärin ja sit mä oon pulas. Se on ihan mahdollista. Ei, mä oon kotona. No tota... Well. Ei mulla ollut tarkoitus lopettaa tätä seikkailua vielä, mut... Nähtävästi mä lopetan sen tältä kertaa sitten. Kun mä nyt kerran saavuin kotiin. Turha jatkaa seikkailua enää. Mitäs mulla oli? Tuo oli koplet. Irtit? Irtit laitetaan sinne. Tästä on näin vähän... Nyt se laitetaan paistumaan. Voi siellä vähän armoreita varmaan. Tässä paistumaan raw chickenia. Mulla ei oo täällä chestiä, mutta kannattais olla tuolla chesti. Kannattaa tehdä se
Au, ei mulla ole puuta. Okei. Okay. Otan ruokajuttuja tänne toistaiseksi. Viitistä me vaan tehdään ruokaa. Mitä ehkä vähän nostaa mun hiiren sensitivyä? On hieman liian vähän. Mä en tiedä, kelppi mun pitää selvittää, mitä sillä tehdään. Ja rotten fleshille, onko sille mitään parempaa käyttötarkoitusta nykyisin? Mä en tiedä. Yli cocoa beansia käytettiin kekseihin ainakin. Oak sapling. Wait, missä on mun jungle saplingi? No sen mä näköjään menetin. Ei voi mitään. Tällaista elämä välillä on. Tuonne. Hotbarille. Tuonne, tuonne. Sinne, sinne. Wait, miten mulla oli arve noin paljon? Niin mä ostin niitä sillä saatana merchantilta. Noin, loistavaa. No, jos meillä meni aikaa tohon. No ei hirveästi. Joten tehdään silleen, että tällä kertaa oli lyhyempi video. Kiitos oikein paljon kaikille, jotka jaksoitte katsoa tähän asti. Mä lupaan yrittää ensi videossa tehdä mielenkiintoisempaa. Ja en vahingossa kiertää kotiin, kun yritän mennä kauemmas kotoa. Mutta pidemmittä puheita, se on sitten tältä kertaa. Moikka moi!